En minä muuta voi sanoa kuin, että ankaraa työtä ja monien öiden valvomista silloin jokaiselta vaadittiin. Arkipäivätyötä oli jatkettava iltaisella harrastustyöllä, usein jopa aina aamunkoittoon asti. Siitä huolimatta emme kuitenkaan onnistuneet saamaan asemaamme pysyväiseksi. Ja, entä miltä nyt tuntuu? Sinä mainitsit, että siihen aikaan teitte työtä yötä päivää. No onko siinä suhteessa nyt tullut mitään parannusta? Onhan toki. Vaikka virka-aika ei silti vielä nykyäänkään riitä näiden monien tärkeiden asioiden hoitamiseen. Kyllä. Heitimme silloin 9 illaksi säästäväisyysnäkökohdat yli laidan ja välitimme mikrofonin kautta avaruuteen kaikkien tunnetuimpien kykyjemme esityksiä. Tämä ei tapahtunut niinkään paljon kotimaisten kuuntelijoiden vuoksi, sillä he olisivat vähempäänkin tyytyneet, vaan ajattelimme lähinnä ulkomaalaisia kuuntelijoita, jotka silloin ensi kertaa saattavat omin korvin muodostaa käsityksen samaamme sivistystasosta. Mutta ohjelma olisi voinut millä hetkellä hyvänsä tyystin katketa. Kuinka niin? Edellisten päivien aikana oli Lahden lähetyskoneistossa paljon trikkieräs tärkeä putki ja useita sen varaputkia toinen toisensa jälkeen, kuten helposti voi käydä uudella asemalla, jossa kaikki yksityiskohdat eivät vielä ole ihan viimeisteltyjä. Ja juhlapäivän aattona paloi viimeinenkin varaputki. Uusi oli Berliinistä tosin tulossa lentokoneella, mutta lentoyhteydet eivät olleet silloin niin nopeita kuin nyt, ja ilmeistä oli, että nämä putket eivät ennättäisi ajoissa perille. Asema siis näytti olevan tuomittu täysin mykäksi juhlaohjelman ajaksi. No mitäs te teitte? Lainasitte vesijohtolaitokselta putken pätkän ja tulitte sillä toimeen? No melkein. Insinöörit ja teknikot häärsivät hiki hatussa koko päivän ja asettivat palaneen putken tilalle. Ei ihan vesijohtoputkea, vaan kylläkin radioputken, mutta ihan toisiin tarkoitukseen soveltuvaan kuin alkuperäisiin. Asema saatiin täten toimimaan sangen moitteettomasti, mutta putki, siis väärään tarkoitukseen käytetty putki, saattoi myös palaa millä hetkellä hyvänsä. Ei kukaan voinut uskoa tämän putken kestävän koko ilta, mutta mikäs auttoi, yrittää täyteen. Ja se rööri kesti? Kesti, onneksi. Esiintyjistä ja kuuntelijoista ei kellään ollut aavistustakaan siitä, miten täpärällä kaikki oli, mutta kyllä me kaikki, niin ohjelmapuolen kuin teknisenkin puolen miehet huokasimme harvinaisen syvään helpotuksesta, kun tuntikausia kestäneen jännityksen jälkeen lopulta oli päästy niin pitkälle, että Markku Setä ilmoitti lähetyksen päättyneen ja toivotti kaikille kuuntelijoille hyvää yötä.